Tervetuloa myös munkin puolesta tänne kuuntelemaan meidän opiskelijapaneelia. Mun nimi on Kerttu Lammi ja mä oon tässä johtamassa tätä paneelikeskustelua. Ja tehdään tämmönen nopea esittäytymiskierros. Moikka kaikki! Mä olen Fia Hedman. Mä olen 4. vuosikurssin opiskelija ja mulla on pääaineena markkinointi ja sivuaineena johtaminen ja kansainvälinen sivuaine eli vaihto. Ja mä opiskelen täällä Otaniemen kampuksella suomenkielisessä kandiohjelmassa. Moi, mä oon Kaarin. Mä oon 2. vuoden opiskelija ja mun pääaine on taloustieteet. Ja mä oon siis sillä enkunkielisellä economics-ohjelmalla. Joo. Moi kaikki, mun nimi on Miko ja mä opiskelen International Business-ohjelmassa Mikkelissä. Eli pääaineena toimii kansainvälinen liiketoiminta ja sivuaine suoritetaan vaihdossa. Joo. Nyt, miksi te kaikki haitte Aallon kauppikseen? Tulitteko te niinku suoraan lukiosta vai pidittekö te välivuosia? Miten teidän hakuprosessi meni? No, mulla on vähän pidempi tarina tähän, eli silloin lukion 2. mä aloin miettimään, minne mä haluaisin lähteä opiskelemaan lukion jälkeen, ja se oli mulle selvää, että mä haluan yliopistoon, mutta mä en ollut ihan varma minne. Sitten mä ihan menin opintopolkuun, katsoin sieltä eri vaihtoehtoja, menin eri yliopistojen nettisivuille, ja ennen kuin mä tein tätä, niin mulla oli kauppiksesta semmoinen mielikuva, että se on pitkälti jotain rahoituksen opiskelua, mutta olin väärässä. Toki täällä rahoitusta opiskellaan, mutta myös paljon kaikkea muutakin. Ja sitten mä tutustuin kaikkiin eri pääaineisiin, ja jo siinä kohtaa markkinointi herätti mun mielenkiinnon, ja tässä sitä ollaan, se on mulla pääaineena. Ja mä pääsin kauppikseen pääsykokeella, mä hain 2 kertaa, eli oli 2 välivuotta. Ja mä pääsin suoraan tonne Vaasan yliopistoon ja mä opiskelin siellä mun ensimmäisen vuoden, mutta se tuli mulle tosi nopeasti selväksi, että mä haluan hakea siirtohaula-aaltoon ja siihen oli 2 syytä. Ensinnäkin se, että oli edelleen korona-aika, niin pitkälti kaikki opinnot oli etänä ja se tuntui mulle luonnolliselta vaihtoehdolta sitten siirtyä Aaltoon. Ja toisekseen Aalto oli aina ollut mulle se ykkösvaihtoehto. Ja sitten pääsin siirtohaula-aaltoon ja itse asiassa kävin myös silloin tekemässä vielä kerran pääsykokeet, että en erikseen sinne lukenut, mutta halusin käydä testaamassa ne. Ja sitten pääsin myös pääsykokeella Aaltoon ja tässä sitä nyt ollaan. Mulla oli taas vähän semmoinen, että mä oikein tiennyt mitä mä halusin tehdä lukion jälkeen, niin mä hain vähän minne vaan, tai vähän eri paikkoihin, eri aloja. Sitten mä sain opiskelupaikan Vaasasta valtiotieteelliseltä puolelta, mutta sitten kun mä oon täältä päin kotoisin, niin en halunnut lähteä Vaasaan sen takia. Ja mä oon sitten saanut siinä enkunkielisessä haussa tai siinä toisessa yhteishaussa, missä on noita enkunkielisiä ohjelmia, niin mä oon sieltä saanut paikan tähän Economics-ohjelmaan täällä Aallossa ja mä päätin, että se on tosi hyvä vaihtoehto, että se on myös vähän semmoista valtiotieteellistä, se taloustieteet ja sitten mä saan jäädä tänne ja että Aalto ei missään nimessä ole huono vaihtoehto. Niin sillä tavalla mä päädyin tänne. Joo, ja no mä oon ehkä ollut varmin kauppiksesta, mutta mun tarina alkaa aika monta vuotta taaksepäin. Eli mä muutin Luxemburgiin, kun mä olin 7-vuotias perheen kanssa ja mä asuin siellä 5 vuotta ja kävin kansainvälistä koulua ja aloitin koulun siellä. Ja sitten 5 vuotta myöhemmin muutettiin takaisin ja jatkoin kansainvälisessä koulussa, minkä jälkeen sitten menin IB-lukioon. Eli olen aina opiskellut englanniksi ja sitten varsinkin tuo Luxemburgissa asuminen, niin se on todella kansainvälinen yhteisö ja jotenkin oppia arvostamaan kansainvälisyyttä tosi paljon ja tiesin, että todellakin haluan jatkaa kansainvälisellä linjalla ja englannin kieli opiskelukielenä oli myöskin tosi tärkeä juttu ja varmaan ihan lukio ekasta vuodesta asti tiesi, että kauppis on se juttu ja sitten en muista tarkalleen miten Mikkeli sitten lopulta löytyi, mutta heti kun löysi sen, niin tiesi, että tämä on se paikka, mihin haluan mennä. Joo, eli niin kuin kuulitte varmasti, meillä on tosi erilaiset taustatarinat, niin saadaan hyviä vastauksia näihin kysymyksiin. Aloitetaan sillä, että puhutaan millaista opiskelu on Aallossa. Niin haluatteko kertoa, mistä niin kuin, kurssit muodostuu ja millaisia niin kuin tehtäviä kursseilla on ja tuollaisia juttuja?
Joo, mä voisin sanoa, että se peruskaava yleensä on, että sulla on tentti, ryhmätyö ja jotain palautettavia töitä, kuten esseitä, mutta se vaihtelee tosi paljon. Et esimerkiksi mun pääaineessa markkinoinnissa niin on tosi vähän tenttejä, mutta yleensä sen edestä sit sulla on kaikkea muuta, mitä pitää tehdä. Ja mä sanoisin, että yksi suurin ero lukion kokeisiin on se, että ainakin täällä meillä Kauppiksella, niin ne tentit on todella soveltavia. Että siellä ei kysytä oikeastaan kauheasti mitään yksityiskohtia, vaan sun pitää hahmottaa se koko kurssin aihealue ja soveltaa esimerkiksi teoriaa oikean elämän esimerkkeihin. Mutta joo, ja yleensä, no toki tässä nyt on eroja, että esimerkiksi ensimmäisen vuoden aikana sulla on paljon pakollisia kursseja, joissa sä käytät pelkästään Exceliä, ja silloin se vastaus on tietty X, mutta yleisesti esimerkiksi markkinoinnissa niin se on tosi soveltava ja näin. Meillä on taloustieteissä ehkä vähän eri semmoinen se kokonaisuus, mistä se koostuu, että kaikki kurssit on, ainakin pääainekurssit on aika samanlaisia, että niissä on yleensä joka viikko palautus semmoisista tehtäväpaketeista, mitä kutsutaan problem seteiksi, ja ne siis koostuu tietystä määrää tehtäviä, ja niitä tulee sitten viikoittain ja pitää aina palauttaa tiettynä päivänä yleensä. Ja sitten lopussa on tentti. Mutta se on yleensä, miten ne taloustieteiden kurssit rakentuu. Että toki sitten saattaa olla siellä välissä myös jotain esseitä, mitä pitää palauttaa, tai joku yksittäinen ryhmätyö, mutta niitä on itse asiassa taloustieteiden puolella aika vähän niitä ryhmätöitä, mitä jos vertaa niin kuin muihin pääaineisiin. Joo, eli Mikkelissä on vähän erilainen systeemi kuin sanotaanko missään muualla yliopistossa Suomessa. Eli meillä vuosi jaetaan 15 3 viikon moduuliin, ja yhden moduulin aikana käydään vain yhtä kurssia, eli yksi kurssi aina 3 viikon ajan. Ja luennot on siis niin joka päivä, ja tämä meidän systeemi edellyttää todella aktiivista läsnäoloa ja osallistumista luentoihin. Ja sitten arviointi vaihtelee tosi paljon kursseista, mutta ryhmätyö painottuu todella paljon, varmaan vähän niin kuin just toisinpäin, miten ekonomiksissa on, ja tenttejäkin on, ja esseitä ja akateemisia papereita, mutta meillä on vähän tämmöinen erilainen systeemi. Mä voisin vielä lisätä sen, että myös suuri ero lukioon on se, että mä muistan ainakin mun aikana lukiossa, että jos oli vaikka ryhmätöitä tai esseitä, niin niitä työstettiin myös tosi paljon siellä tunneilla, mutta asia ei ole näin yliopistossa, että kaikki nämä ryhmätyöt ja palautukset tehdään luentojen ulkopuolella, että vaikka sun lukujärjestys saattaa näyttää täällä siltä, että sulla on vain muutama luento viikossa, mutta se ei todellakaan mennä sitä, että siinä olisi ne kaikki kouluhommat, vaan sun pitää tehdä tosi paljon töitä niin kuin opintojen tai luentojen ulkopuolella. Joo. Entä noista kursseista, niin mikä on ollut teidän lempikurssi tähän mennessä? Mulla on ollut sellainen kurssi, mun lemppari, nimeltä Consumer Research. Se on pakollinen markkinoinnin pääaineessa, ja siinä meidän piti tehdä kuluttajatutkimusta jollekin yritykselle. Ja me päädyttiin tekemään kuluttajatutkimusta sellaiselle startupille kuin Anyhow. Ja se oli siis todella mielenkiintoista, se vaati tosi paljon työtä se kurssi, mutta siis siinä meidän piti ottaa yhteyttä tähän yritykseen, keksiä heidän kanssa joku ongelma, mitä me voidaan lähteä ratkomaan. Sitten meidän piti vielä pitchata tämä idea, ja sitten meidän piti haastatella ihmisiä, kirjoittaa 20 sivun raportti, ja sitten vielä pitää tästä semmoinen loppuesitelmä. Mutta siis vaikka se oli tosi työlästä, niin se on kurssi, mistä mä oon eniten oppinut uutta. Mulla on itse asiassa yksi taloustieteen ihan niin kuin noista peruskursseista, jonka sä käyt, jos sä käyt sen economics-ohjelman, niin niitä ekan vuoden opinnoissa, niin siellä on semmoinen kurssi kuin Economics of Global Challenges, musta tuntuu. Ja se oli mun mielestä tosi kiinnostavaa, että meillä oli vierasluennoitsijoita jonkun verran sillä kurssilla, ja siellä käytiin läpi tosi monta eri aihealuetta niin kuin taloustieteistä, joka on mun mielestä kiinnostavaa, että sai nähdä vähän, että mitä kaikkea voi tehdä, että ei ole pelkästään mikroa ja makroa, vaan on, niin kuin, taloustieteellä voi niin kuin, sitten suuntautua aika moneen eri niin kuin, yhteiskunnan alueeseen. Joo, ja mun lempikurssi tähän mennessä on ollut semmoinen nimeltä Green Ventures,
Ja mä oletin, että se tulee olemaan todella paljon sustainability ja environment painotteista asiaa, ja niitäkin toki oli, mutta se oli todella ainutlaatuinen kurssi. Siinä oli aika vähän teoriaa ja se oli tosi paljon pohdintaa omaa roolia maailmassa aika lailla, eli se oli melkeinpä filosofian kurssi suoraan sanottuna, että ei ihan tuntunut kauppikselta, mutta se oli jotenkin tosi kiinnostava kurssi, mutta sitten ihan näistä vähän perinteisemmistä kurssista, niin tällä hetkellä itse asiassa semmoinen kuin Managerial Accounting for Global Business, niin se on myöskin ollut tosi kiinnostava. Joo, kuulostaa ihan supermielenkiintoisilta kursseilta ja tosi erilaisia myös. Munkin lempikurssi on se Economics of Global Challenges, se on ihan paras. Mutta minkälaista te sanoisitte, että yleinen opiskelijan arki on? Mitä teidän päivään kuuluu? No mä oon työskennellyt mun tämän koko opiskeluajan, että mulla ei ole ihan sellaista perusopiskelijan arkea, mutta mä sanoisin, että mun päivät koostuu joko siitä, että mä teen töitä ja sitten sen jälkeen mä teen pari tuntia opiskeluja illalla, mutta yleisesti jos mulla ei ole töitä, niin sitten mun päivät alkaa niin, että mä herään joskus 7 maissa, tuun tänne kampukselle, yleensä opiskelen kavereiden kanssa ja täällä on, musta tuntuu, että kaikki yleisesti opiskelee täällä Otaniemessä, ketkä nyt opiskeleekin, mutta sitten me kokoonnutaan sinne, tehdään ryhmätöitä, mennään lounaalle, jatketaan iltapäivällä, yleensä mennään kahvilaan sen jälkeen tai jotain, ja sitten illalla mä teen jotain ihan muuta kuin opiskeluja, että sitten yleensä käyn treenaamassa tai näen vielä jotain kavereita. Joo, mäkin olen tehnyt nyt töitä tässä tämän syksyn, niin jotkut päivät näyttää vähän erilaisilta, mutta sitten ne päivät, kun mä teen pelkkiä näitä opiskeluihin liittyviä juttuja, niin yleensä mä aloitan päivän sillä, että mä tuun, kun mulla alkaa luento. Mä en ole mikään aamuvirkku, että mä pääsisin kauheasti aikaisemmin, mutta jos mulla on luento aamupäivästä, niin mä tuun aina sinne. Ja sitten sen jälkeen lounastauko ja sitten aloittaa niin kuin tavallaan uudella tai puhtaalta pöydältä lounan jälkeen, kun on taas vähän energiaa, niin tekee sitten niitä palautusjuttuja, mitä meillä on. Et varsinkin tuolla taloustieteiden puolella, niin sä saat aika hyvän semmoisen viikkostruktuurin, kun sä tiedät, että aina samana päivänä joka viikko on palautus, niin sit sä pystyt suunnittelemaan se aika hyvin ja aika pitkällekin silleen, että tiettyinä päivinä tehdään tietyt jutut, jotta sä saat ne sitten niinku ajoissa valmiiksi. Mutta mulkin on tärkeää toi, että ainakin joku yksi päivä tai sitten joka ilta on ihan silleen pyhitetty jollekin muulle kuin koulujutuille, että saa niinku mielen pois näistä jutuista ja sitten kanssa palautuu. Joo, ja no, tämän Mikkelin kurssisysteemin takia niin meillä on ehkä kaikista eniten tämmöistä rutiinia, eli useimmiten se on aina aamu- tai iltapäivän luennot, ja se on niin sama luento aina samaan aikaan 3 viikkoa putkeen, että tietää aina milloin koulua, ja yleisemmin sanoisin, että on aamuluentoja, ja sitten sen jälkeen joko ihmiset yleensä menee töihin, tietyt on osa-aikatöissä, tai sitten aika yleistä on, että hän tekee ryhmätyötä koululle tai muuten vaan opiskelee tai syömään lounasta ja vähän vaan siellä ottaa rennosti, mutta sitten sen jälkeen on aika lailla vapaa-aikaa ja riippuen henkilöstä, jotkut sitten harrastaa aika paljon asioita, näkee kavereita, kaikenlaista ja jotkut sitten taas opiskelee vielä vähän lisää, mutta aika rutiinimaista on tuo Mikkelissä opiskelu mun mielestä. Joo, ja sitten mä voisin nopeasti kertoa vielä tähän näin, että miten niin kuin täällä Otaniemen kampuksella se suomenkielinen kandiohjelma alkaa silleen, että ekana vuonna kaikilla ensimmäisen vuoden opiskelijoilla on yhteiset opinnot, että on sellaisia niin kuin massaluentoja, missä kaikki käy, eli kaikki sun niin kuin kaverit samalta vuosikurssilta, niin te teette niitä samoja ryhmätöitä ja samoja tehtäviä. Eikö niin? Joo. Ja sitten Economicsilla on just silleen, että silloin se 40 hengen, 50 hengen se vuosikurssi, niin te käytte kaikilla samoilla luennoilla niin kuin koko opiskeluajan. Et ne on aika lailla samat kaikille koko ajan. Ja sitten Mikkelissä Miko selitti just tuonne. Ja sitten nopeasti noista kieliopinnoista. Oletteko te opiskellut mitä kieliä nyt tässä? No, mulla on ollut se englanninkielinen viestintä ja sitten on myös pakollinen ruotsi, jos on se koulusivistyskieli suomi, niin on ruotsi myös. Ja sitten mä alan nyt opiskelemaan ranskaa, sitä mun otan tosi innolla. Ja myös yleisesti niin noi opinnot on pitkälti englanniksi täällä kauppiksella ja mä muistan, että se jännitti mua tosi paljon,
ennen kuin aloitin täällä, mutta nyt oikeasti ne on mennyt tosi hyvin ja kun kaikki on aivan samassa tilanteessa sen kanssa ja nyt se tuntuisi mulle hassulta sen sijaan opiskella suomeksi niitä asioita. Mä haluan lisää tuohon vielä, että ensimmäisenä vuonna kaikki on aika lailla suomeksi, riippuen pääaineesta. Sitten seuraavina vuosina on aika monessa pääaineessa kaikki englanniksi. Joo, no taloustieteethän on kokonaan englanniksi, että sitten jos otat jotain vapaa-valintaisia kursseja, niin sitten siellä voi olla jotain suomeksi, mutta muuten niin opiskelukieli noissa painekursseissa on englanti. Mutta mä oon sen lisäksi käynyt saksan kursseja, että mä oon sitä opiskellut ja mä opiskelin sitä jo lukiossa, niin jatkoin sitten nyt yliopistossa. Ja sitten no, mulla on ollut koulukieli ruotsi ennen tätä, niin mulla ei ole ollut mitään suomen kursseja, mutta mun on ollut pakko käydä ne, mitä kun saa virkamies ruotsiksi, niin virkamies suomi, mutta semmoinen kielitesti, niin sitten suomeksi. Joo, ja meilläkin tosiaan kansainvälisessä liiketoiminnassa opiskelukieli on englanti. Ja no kansainvälisyyden takia meillä on vähän ehkä enemmän painotetta noihin kieleihinkin, että meillä on englannin viestintä, mutta sitten myös suomen ja ruotsin kieliviestintä. Ja no, koska meillä on tosi kansainvälistä nuo opiskelijat, niin näistä sitten voi saada vapautuksia, niin kuin itsekin olen saanut, kun en nyt suomea en ole aika lailla ikinä opiskellut, enkä myöskään ruotsia. Mutta sitten sen lisäksi meillä on vielä ensimmäisen vuoden kesällä on vaihtoehtona opiskella ranskaa, saksaa tai espanjaa. Noin 3 eri kurssia, eli ja itse siis kävin Espanjaa opiskelemassa, että kieliä on todella mahdollista opiskella Mikkelissäkin. Joo, ja Otaniemessä on myös tosi monta eri vaihtoehtoa kielistä, mitä voi opiskella. Täällä voi opiskella englantia totta kai, ja sitten ruotsia, saksaa, ranskaa, espanjaa, portugalia, venäjää ja kiinaa. Joo. Ja kieliopintoja siis kuuluu tutkintoon 11 opintopistettä, että se on se englannin se pakollinen viestintä, niin se on 6 opintopistettä, niin sit siihen saa vielä niitä muutama 3 opintopisteen kurssia lisäksi, ja sitten kieliopintoja voi myös sisällyttää noihin vapaa-valintaisiin aineisiin. Sitten kielistä tämmöinen aasinsilta tonne vaihtoon. Sä sanoit, että sä oot käynyt vaihdossa. Joo, kyllä. Mä olin viime kevään vaihdossa Hongkongissa. Mä olin siellä 5 kuukautta ja miten mä sinne päädyin, mä en ikinä ennen aiemmin ollut Aasiassa. Ja sitten mä halusin hyödyntää tämän vaihdon, että mä haluan lähteä jonnekin mahdollisimman kauas. Ja sitten Hongkong vaikutti mun mielestä tosi mielenkiintoiselta ja sinne menin ja olen kyllä erittäin tyytyväinen siihen. Ja siellä mä en kauheasti opiskellut markkinointia, että sitten siellä mä taas otin laskentatoimea, social sciences ja viestintää. Että tosi eri juttuja kuin mitä mä täällä opiskelen. Ja tosiaan mä tunnen paljon ihmisiä, ketkä on miettinyt aluksi, että no pitäisikö lähteä vaihtoon tai epäröinyt sitä. Ja sitten he on lähtenyt ja ei ole todellakaan katunut. Et mä sanoisin, että ne ihmiset, ketkä ei ollenkaan lähtenyt vaihtoon, niin ne on sen sijaan katunut. Että oikeasti kun on tämä mahdollisuus, niin mä sanoisin, että kannattaa ehdottomasti hyödyntää, jos yhtään kiinnostaa sit tulevaisuudessa lähteä vaihtoon. Joo, ja Mikkelissä on myös pakollinen semmoinen vaihto-ohjelma, niin haluatko Mika kertoa siitä? Joo, meillä on tosiaan viimeisenä vuonna, eli 3. vuonna pakollinen vaihto, ja se on, sanotaanko näin, että aika houkutteleva asia meidän ohjelmassa, miksi tosi moni haluaa sinne. Ja eli meillä on noin 50 NS-kumppaniyliopistoa ympäri maailmaa, eli Aasiassa, Euroopassa, Etelä-Amerikassa, Pohjois-Amerikassa, että aika lailla minne vain haluaa, niin pääsee. Ja on niitäkin tapauksia, että jotkut järjestää oman vaihdon, esim. On Harvardiin ja Columbia ja tämmöisiä huippuyliopistoihinkin järjestetty, mutta ne on sitten vähän monimutkaisempia asioita. Mutta noin 50 kumppaniyliopistoa löytyy ympäri maailmaa, ja siis vaihto suoritetaan yleensä 3. vuoden syksyllä tai keväällä. Ja meillä siis, en ole aikaisemmin maininnut, mutta meillä on mahdollisuus suorittaa tutkinto 2,5 vuoteen, eli vaihdon jälkeen siis, tai ennen vaihtoa kandi on jo kirjoitettu, ja 150 opintopistettä on suoritettu, ja sitten vaihdossa suoritetaan viimeiset 30, ja sen jälkeen on
olet niin valmistunut periaatteessa, että saa vähän etumatkaa noihin maisteriopintoihin. Ja joo, mä olen siis itse lähdössä ensi syksyllä luultavasti jonnekin vaihtoon. Joo, ja niin kuin Fia sanoi, että hänellä toi vaihto kuului just sivuaineeseen, että oli se kansainvälinen sivuaine, eli vaikka menee vaihtoon, niin se ei yhtään pidennä opiskelua missäkään ohjelmassa. Ja joo, eli molemmat suosittelevat, tai no sä et ole vielä ollut vaihdossa, mutta Fia suosittelee vaihtoa. Joo. Sitten Mikkelistä kysytään vähän Mikkeli-kysymyksiä. Onko Mikkelissä se opiskelijaelämä aktiivista? Joo, opiskelijaelämä on erittäin aktiivista, eli meillä on oma opiskelijajärjestö nimeltä Probba, joka sitten hoitaa kaikki nämä viralliset asiat. Se on KY:n alainen ja he myös järjestävät jatkuvasti tapahtumia, koko ajan on. Ja sitten sen lisäksi meillä on vielä todella paljon omia opiskelijakerhoja, että tekemistä löytyy ihan koko ajan. Ja siis meillähän on kampuksella aina kerrallaan noin 200 opiskelijaa, eli aina yhdellä vuosikurssilla on noin 80 vakituista opiskelijaa plus sitten vaihto-opiskelijat, mitä meillä löytyy tosi paljon. Eli todella tiivis yhteisö, kaikki tuntee toisensa ja siellä on todella paljon tekemistä koko ajan. Joo, toi on varmaan ihan superuniikki kokemus. Entä sitten noi työllistymismahdollisuudet, että onko se pystynyt, tai onko yleensä ihmiset sieltä Mikkelin ohjelmasta päässyt hyvin kesätöihin? Onko siellä Mikkelissä kesätöitä vai miten se yleensä kuvio menee noilla? Joo, eli työllistymismahdollisuudet Mikkelissä on ehkä itse Mikkelissä vähän huonommin just kesätyömahdollisuuksia, että tosi monesti ihmiset menee sitten joko pääkaupunkiseudulle tai mistä ne nyt onkaan ja tekee siellä sitten kesätyötä. Mikkelissäkin on kyllä joitakin mahdollisuuksia, mutta se on sen verran pieni kaupunki, että siellä ei kaikille valitettavasti löydy, mutta sitten ihan vaan tutkinnon jälkeen, niin meillä on tosiaan siis, jos sä pääset meidän ohjelmaan, sulla on automaattinen oikeus myös opiskella maisteriohjelmassa ihan täällä Otaniemessä, eli sitten maisterin jälkeen työllistymismahdollisuudet on ihan samat, mitä normikandi-opiskelijoilla on. Ja sitten sen verran voi vielä lisätä, että meillä on tosiaan kansainvälinen liiketoiminta on pääaine, että tosi monesti meillä alumnit päätyy johonkin kansainväliseen yritykseen tai kansainvälistä tämmöistä bisnestä periaatteessa tekemään, että se on ehkä isoin ero näissä työllistymismahdollisuuksissa, mutta mun mielestä on positiivinen ero. Ja se vielä lisää lopuksi, että meillä alumniverkosto on todella, todella vahva, että he tulevat jatkuvasti käymään tuolla meidän kampuksella vierailemassa, pitämässä puheita ja kaikkea tämmöisiä. Ja tiedän monta ihmisiä, jotka on sitten ihan tämän alumniverkoston kauttakin päässyt siis ihan töihin tutkinnon jälkeen. Joo. Sitten Aallollahan on 3 eri korkeakoulua täällä Otaniemessä, eli meillä on kauppakorkeakoulu, sitten se tekniikan korkeakoulu ja taidekorkeakoulu. Niin ootteko te käynyt kursseja näistä toisista korkeakouluista? Joo, mä oon käynyt 2 muotoilun kurssia. Et nykyään tässä suomenkielisessä kandiohjelmassa niin se on pakollista käydä 1-2 kurssia jostain toisesta koulusta. Ja se on mun mielestä ollut tosi kiva, koska vaikka se on pakko, niin se on tuntunut mun mielestä mielenkiintoiselta niin nähdä sit, miten asiat hoidetaan toisessa koulussa. Ja itse olen kyllä tykännyt niistä muotoilun kursseista. Tuolla taloustieteiden puolella, niin ekana vuonna sä käyt 3 matikan kurssia School of Sciencein puolelta. Eli niitä on käynyt, saanut nähdä, että mitä noi mun teekkarikaverit puuhailee siellä niiden matikan kursseilla. Et niistä riittää kyllä haastetta, mutta kyllä niistä on ollut hyötyä sitten, kun ajattelee nyt jälkikäteen. Joo, ja Mikkelissä valitettavasti ei pysty käymään näissä muissa korkeakouluissa kursseja, mutta sitten meillä se korvataan vähän sillä, että meillä on valinnaiskursseja, jotka todella paljon sitten sivuaa tekniikan aloja, että on todella paljon sinne päin suuntaavia kursseja, mutta meillä ei valitettavasti voi käydä näitä muiden. Joo, mutta maisterissa sitten voi, kun Mikkelistä Joo, maisterissa toki voi. Joo. Mulla on itse asiassa kemian tekniikka mun sivuaineena, niin sitä kautta mä oon saanut käydä tuolla tekniikan puolella niitä kursseja, ne on ollut tosi kivoja ja sillä, että saa
mun mielestä se on niin uniikki mahdollisuus, että Aallossa pystyy yhdistämään näitä eri aloja ja katsoa sille oman kiinnostuksen mukaan, opiskella ihan mitä vaan. Sitten Aallossa on myös noita poikkitieteellisiä maisteriohjelmia. Esimerkiksi meiltä löytyy Creative Sustainability esimerkkinä. Sinne voi hakea ihan millä tahansa Aallon noista kanditodistuksella. Ja sitten myös noille kaikille kursseille muilta korkeakoulut voi aina vaan katsoa sisusta, että jos sieltä, sisu on siis meidän se, mistä valitaan niitä kursseja ja haetaan tai laitetaan pyyntöä, että pääseekö kurssille, niin sieltä pystyy katsoa vaan, että mitä kursseja on meneillään ja sitten sä voit laittaa sieltä, että sä oot kiinnostunut ja laittaa sen sun opintosuunnitelmaan ja hakea sinne kurssille. Ja sitten, mitäs muuta te olette tehnyt teidän opintojen aikana? Oletteko te ollut jossain vapaaehtoistoiminnassa mukana? Joo, mä kuulun Kauppiksen laskettelukerhoon nimeltä KY Ski. Ja me järkätään alppimatkoja, surfimatkoja ja myös paljon tapahtumia täällä Suomessa. Ja se on ollut tosi kiva lisä mun opintoihin. Ja mä itse järkkäsin meidän kerhon surffireissun Portugaliin. Ja se on mun mielestä upeaa, miten tuollaisista niin kerhoistakin sä voit hyötyä sellainen, että mitä kaikkea mä opin siitä, kun mä järkkäsin sen reissun 30 hengelle ilman mitään matkatoimistoa. Niin oon kyllä tykännyt. Mä en ole sinänsä ollut nyt täällä KY:n puolella, että toki osallistunut kaikkiin mahdollisiin tapahtumiin, mutta mä oon itse ollut tuo ruotsinkielisessä teknologföreningissä mukana. Ja nimi on, että teknologföreningen, niin se on, viittaa vähän siihen tekniseen puoleen enemmän, ja toki suurin osa on sieltä tekniseltä puolelta, siellä kun niitä ruotsinkielisiä opiskeluohjelmia löytyykin. Mutta mun mielestä on ollut tosi kiva, että on päässyt kans sitten vähän muiden ruotsinkielisten kanssa niin tekemisiä, että siellä on ollut paljon just kavereita, niin sitä kautta kans niiden kanssa. Ja se on avoin ihan kaikille ei edes tarvitse välttämättä puhua ruotsia mitenkään sujuvasti, jos ei osaa, niin sinne on kuitenkin tervetullut. Ja niillä on tosi paljon kivoja ohjelmia. Ja se on kans ehkä mun mielestä kiva lisä, että siellä tapaa just niin monesta eri opiskelu niin kuin suuntautumisesta ja pääaineista, ja opiskeluohjelmasta täällä Aallosta ihmisiä, että kun se ei ole yhden tietyn opiskelijalinjan mikään järjestö, vaan siellä kokoontuu kaikista eri tutkinnoista, niin se on mun mielestä tosi mielenkiintoista ja tosi kiva, että on saanut kontakteja ihmisiin, jotka opiskelee ihan eri juttuja kuin mitä sä opiskelet. Joo, mä käyn ihan virallisessa opiskelijajärjestön hallituksessa, eli tässä Probassa, siinä en ole mukana, mutta olen myös osallistunut kaikkiin tapahtumiin. Mutta kerhotoiminta Mikkelissä on tosi aktiivista, siellä löytyy kaikille ihan mitä haluaa, ja jos ei löydy, niin voi tehdä niin kuin minä ja muutama kaveri tehtiin, eli ensimmäisen vuoden alussa perustettiin omaa kerho, ja sitten sitä kautta on ollut aika vahvasti kerhotoiminnassa mukana. Joo, ja Mikkelissä on tosi paljon kerhoja myös. Otaniemessä on paljon kerhoja, että mä oon ollut tosi aktiivinen vapaaehtoistoiminnassa, niin mä suosittelisin kyllä kaikille, kun pääsee yliopistoon, niin hakee vaan mukaan. Sieltä mä oon löytänyt mun parhaimmat ystävät yliopistosta, ja ne on kyllä silleen, ainakin tähän mennessä uskon, että ne on ystävyyksiä, mitkä kestää koko elämän. Ja niin, onko teillä miten harrastuksille aikaa tässä hektisessä elämässä? Löytyy aikaa, kyllä, mutta mulla on se, että mä en itse ole tykännyt siitä, että jos mulla olisi vaikka tietyt ajat, milloin mä harrastan jotain, koska mun arki on sitä, että mä käyn töissä ja opiskelen, niin mulle se joustavuus on ollut avain onneen. Että sit mä oon mennyt treenaamaan tai harrastamaan jotain silloin, kun mulla on aikaa ja mä jaksan. Mutta joo, siis kyllä sitä aikaa löytyy. Joo, mäkin että mulla ei ollut nyt opiskeluaikana mitään semmoista vakituista harrastusta, mutta esim. Aallonkin kerhojen kautta, että meillä on teknologföreningillä ollut esim. Tennistuntia, ja niihin on ollut kiva osallistua, saa vähän liikuntaa kavereiden kanssa. Ja sitten on viime keväänä oli Aalto Synkro perustettu, niin siellä on päässyt taas harrastaa taitoluistelua pitkään, niin siellä pääsi sitten taas jäälle. Mutta ne on kaikki tosi joustavia, koska kaikki siellä on opiskelijoita,
niin pääsee ehkä takaisin semmoiseen jonkin omaan vanhaan harrastukseen, jos on harrastanut jotain ja haluaa taas takaisin, niin täällä sitä oikeasti pystyy ja joustavasti. Joo, harrastuksia aina löytyy aikaa ja aina pitääkin löytyä aikaa, että ne on tosi tärkeä itselle ainakin. Että mutta mullakaan ei siis mitään vakituista harrastusta ole, että kuntosalilla käy ja just tennistä pelailee, että on tosi joustava, että voi itse vähän päättää milloin tekee mitäkin, mutta on aikaa, kunhan järkää päivät oikein. Joo, ja Fia, sä sanoit, että sä oot ollut töissä, niin minkälaisia töitä te olette kaikki tehnyt tai oletteko ollut kesätöissä, miten noi on ollut teillä? Joo, silloin kun mä aloitin opinnot, niin mä työskentelin smoothie-baarissa. Sen jälkeen mä menin vaatekauppaan ja noissa mä työskentelin osa-aikaisesti. Ja sitten mä sain, viime vuonna markkinoinnin ja viestinnän harjoittelupaikan Kauppikselta. Mä työskentelin täyspäiväisenä siinä ja sitten opintoja samaan aikaan. Ja nyt mä itse asiassa aloitin justiinsa täällä Kauppiksen oppimispalveluissa harjoittelijana. Ja nyt on siellä ensi vuoden toukokuun saakka. Joo, mäkin tein tuossa ekan vuoden aikana niin lähinnä vaan osa-aikaistöitä, vähän kesätöitä, vähän joulun alla enemmän. Sitten mä nyt sain viime keväänä, niin kun mä hain kesätöitä, niin mä sain sitten heti aloittaa niin tuolla saksalais-suomalaisessa kauppakamarissa. Niin se liittyy kaupalliseen alaan, toki ei suoranaisesti taloustieteisiin, mutta taloustieteet on niin laaja, että toki niistä asioista, mitä mä oon siellä opiskellut ja oppinut, niin on hyötyä työssä. Mutta mä oon nyt sitten siellä kanssa jatkanut kesän jälkeen osa-aikaisena, niin se on ollut kyllä tosi hyvä. Ja siellä on ollut nämä kielet, ihan niin kuin A ja O, että siellä toki se, että mä opiskelen kauppatieteitä oli semmoinen valttikortti, mutta siellä kyllä niin kuin noi kielet oli se tärkein, miksi mä sain sen työn, että niihin kannattaako satsata, jos yhtään kiinnostaa. Joo, mä en tosiaan ekana vuonna en tehnyt töitä, eikä meillä aika harva varmaan teki, ainakin suosituksena on tullut edellisiltä opiskelijoilta, että ainakin ekat pari kuukautta kannattaa ottaa sinne ja katsoa vähän, miten tuo rytmi lähtee menemään, mutta sitten mä oon nyt pari kuukautta ollut tuolla Aallolla siis myös töissä meidän tuolla Mikkelin päädyssä opintotoimistoharjoittelijana, eli hoidan hakuprosesseja lähinnä ja kaikkea muuta, että joo. Joo, me puhuttiin jo aikaisemmin vähän tuosta, että miten lukio vertautuu Kauppikseen, mutta osaatteko te vielä, onko lisää pointteja tuosta, että miten tentit on erilaisia lukiossa ja Kauppiksessa muuta kuin, että Kauppiksessa on sille enemmän soveltavaa? No, mä ehkä sanoisin semmoisen jutun, että ne on aika laajoja, että joskus miettii, että tuntuu, tai ainakin aluksi mulla oli semmoinen, että vitsi, tämä aluehan on melkein yhtä iso kuin joku ylioppilaskokeiden alue, ja mun pitäisi opiskella tämä 6 viikossa ja sitten vielä lukea se yhteen tenttiin, kun mä käytin vaikka kuinka monta kuukautta niin kuin ylppäreihin lukemiseen, mutta just se, että koska ne on semmoisia soveltavia, niin se ehkä helpottaa sitä, että siellä ei tarvitse osata kaikkia yksityiskohtia. Ja jos sä käyt esim. Luennoilla tai käyt läpi sitä matskuun, niin saat aika hyvän kuvan siitä, mitä sun pitäisi saada siitä kurssista irti. Ja sitten niillä pärjää aika hyvin niissä tenteissäkin, että kun se ei ole semmoista nippelitietoa, että nyt sun pitää tietää tämä yksi tietty yksityiskohta. Joo, mä sanoisin, että mä oon käynyt IB-lukion, niin mä sanoisin, että taloustieteen tentit on aika lähellä sitä, mitä IB-lukiossa on. Että sä niinku opiskelet sen kurssin ajan ja sitten sulta kysytään kysymyksiä samanlaisia kuin mitä sulla on ollut kotitehtäviä. Et se on vaan silleen, että jos opiskelee sen periodin ajan, kun se kurssi on, niin sitten tenttiin ei tarvitse silleen niin paljon opiskella verrattuna kuin mitä ei verrattuna, vaan sille samalla lailla, miten IB-lukiossa on. Mä en tiedä, miten suomalaisessa lukiossa on, mutta se on aika samanlainen toi kaava kuin mitä mulla oli itsellä lukiossa. Onko sulla Mikkelin tenteistä jotain? Joo, voin lisätä. Mäkin olen tosiaan käynyt IB-lukioa, että en voi ihan normilukion puolelta kommentoida, mutta sanotaanko näin, että isoin ero meillä on ehkä se, että kun meillä on vain nuo 1 kurssi aina 3 viikkoa, että tentteihin ei ihan mahdottomasti materiaaleja tulla, että kunhan käy luennoilla ja
tekee kotitehtävät ja kaikki, niin ihan hyvin pärjää tenteissä. Ja meillä sitten myöskin se on, että tosi harvoin on vain, että kolmen viikon kurssi ja sitten tentti lopussa ja se arviointi on siitä, että yleensä meillä on tosi monesti vaikka aina joka viikon lopussa tentti ja sitten on myös ryhmätöitä ja muita, että arviointi koostuu aika monesta asiasta, että se on ehkä ollut se iso ero mun lukiokokemukseen. Joo, ja sitten vielä semmoinen juttu, että yliopistossa opiskelu on pitkälti itsenäistä, että ne tentit ei ole silleen ei tentit, vaan luennot ei ole se koko kuva siitä, että mitä niin kuin pitää opiskella. Että vaikka käy kaikilla luennoilla, niin silti mä sanoisin, että pitää kotona silleen lukea läpi vaikka jotain materiaalia ennen luentoa ja tehdä niitä tehtäviä totta kai. Niin musta tuntuu, että se itsenäisyys on tosi iso ero silleen, mitä yliopistossa on vs. lukiossa, joka on se, että luennot on aika harvoin kandivaiheessa pakollisia, että sinne ei siis ole pakko mennä välttämättä, mutta siis totta kai suositeltavaa, mutta silleen, että toi on kans ero siitä, että miten lukiossa, ainakin mun lukiossa, että mulla oli aina pakollinen läsnäolo koko ajan. Sitten, ootteko te kirjoittanut teidän kandeja vielä? Mä kirjoitan tällä hetkellä. Joo. Niin te olette vielä. No siis meillä on, kun meillä 2,5 vuoden valmistutaan ja siis ennen vaihtoa pitää kandi saada tehtyä, että meillä just tämä prosessi se alkaa jo toisen vuoden syksyllä, että meillä se tulee aika äkkiä, että tämä prosessi on nyt alkanut. Joo. No mä itse asiassa kirjoitin mun kandin kesällä, niin ehkä mä kerron siitä sitten vähän. Kanditutkielma on siis sun kanditutkinnon päätteeksi, milloin sä kirjoitat sellaisen joko kirjallisuuskatsauksen tai sitten missä sä analysoit dataa. Mä tein kirjallisuuskatsauksen, eli siinä käydään läpi erilaista kirjallisuutta, mitä kuuluu sun pääaineeseen, ja sitten sä vastaat tollaiseen research question. Ja se on ihan super mielenkiintoista, ja siinä musta tuntuu, että kun kirjoittaa sitä kandia, niin siinä huomaa sellaisen, että nyt mä oon oppinutkin ihan sikana tästä mun pääaineesta, ja nyt mä tiedänkin kaikkia juttuja. Niin se on tosi semmoinen kiva oppimismahdollisuus, mutta myös semmoinen, että huomaa, että mitä on itse oppinut. Niin se on tosi kiva kokemus. Sitten puhutaan vähän tulevaisuudesta. Millaisia töitä te haluaisitte tehdä teidän valmistumisen jälkeen? Mä haluaisin työskennellä markkinoinnin ja viestinnän parissa, koska niistä olen hyvin kiinnostunut, mutta mulla olisi unelmana työskennellä joko finanssialalla tai teknologia-alalla tai jopa konsultoinnin parissa, mutta tehden kuitenkin markkinointia ja viestintää esim. Just jollekin rahoitusalan yhtiölle. Mulla on vielä vähän auki tämä tulevaisuuden suunnitelma, mutta miksi mä valitsin taloustieteet ja en olisi varmaan valinnutkaan mitään muuta painetta, jos mulla olisi ollut mahdollisuus, niin on sen takia, että se on ehkä se valtiotieteellisen yhteiskunnallisin paine, kuitenkin ollen tiede. Että tavallaan opit yhteiskunnasta aika paljon ja mä haluaisin tehdä töitä jossain, en niinkään ehkä rahoitusalalla, mikä on aika tyypillinen suuntautuminen kauppiksesta, vaan ehkä jossain instituutiossa, organisaatiossa tai jotain semmoista. Niin musta tuntuu, että mä aika paljon sitten irti siitä kanssa noista taloustieteistä. Joo, mulla on vähän sama homma, että en ole ihan varma vielä, eikä tarvikaan onneksi olla, että kauppatieteet on sen takia tosi hyvä valinta, koska aika laajalti voi sitten mennä tekemään mitä hommia vaan haluaa. Että saa nähdä, meillä just tämä toinen vuosi sisältää paljon enemmän näitä valinnaiskursseja, että mä toivon, että niiden kautta sitten löytyy vähän jotakin mitä haluaa tehdä, mutta ainakin kansainvälisyys on kyllä tärkeä asia, että on haaveena ulkomaille luultavasti mennä tekemään töitä tai sitten ainakin kansainvälisen yrityksen parissa. Joo. Otetaan vielä viimeinen kysymys. Mikä on ollut teidän unohtumattomin hetki opintojen aikana? No, mulla on 2. Toinen on se surfimatka, minkä mä mainitsin. Että se oli
todella onnistunut reissu ja se, miten itse pääsi oikeasti sen järjestämään, niin se oli mulle semmoinen, että vau, että mäkin osaan tehdä tällaista. Ja toinen on ehdottomasti orientaatioviikko. Ja mikä on kiva, on se, että kun mä tulin siirtohaulaan, niin mä aloitin suoraan tokalta vuodelta, niin kuitenkin meille siirtohakijoille oli orientaatioviikko, että me oltiin kaikessa mukana, niin se oli ehdottomasti yksi varmaan paras muisto, mitä nyt on tullut toistaiseksi. Joo, mäkin olisin kyllä sanonut tuon orientaatioviikko, että se on kyllä semmoinen, että silloin tapaa niin paljon uusia ihmisiä ja silloin löytää niin paljon uusia kavereita ja saa nähdä vähän, että vaikka sitten on, tai se on kiva muistutus aina, että vaikka opiskelut saattaa olla niinku rankkoja, niin sitten sulla on kaikki ne ihanat ihmiset sun ympärillä ja sitten on tätä kaikkea muuta ohjelmaa, joka vähän niinku tasapainottaa sen opiskelun. Ja mun mielestä kans ihani hetki on vaan se, että kun sä opiskelet kavereiden kanssa ja saat olla niinku ihania ihmisten kanssa ja just kaverit, jotka varmaan tulee jäämään sun elämään loppuelämäksi, niin se on kyllä varmaan, ei nyt ehkä hetki, mutta ne ihmiset täällä on kyllä mun mielestä ihan parasta. Joo, valitettavasti munkin pitää vastata kyllä orientaatioviikko, mutta meillä on toki eri orientaatioviikko, mutta mä voin sen verran vielä tarkentaa, että nyt toisen vuoden orientaatioviikko mä olin tuutorina uusille fukseille ja meillä tosiaan kun tulee ihan joka puolelta maailmaa ja Suomea opiskelijoita ja tosi monet ei tunne ketään koko Mikkelistä, että on ihan uutta kaikki, niin sitten se on vielä enemmän vähän, mä muistan oma orientaatioviikko oli myöskin vähän tosi semmoinen shokki ja jännitti ja kaikkea, mutta sitten kun pääsitte tuutorina toimimaan siellä ja auttaa uusia fuksia, niin se oli tosi mukava ja ehkä lempihetki. No sitten mä kiitän meidän panelisteja ja kiitos teille, että tulitte kuuntelemaan meidän keskustelua ja toivottavasti teillä on mukava loppupäivä.